sävelhuiston liittyjen luo. Olavi Virta, elokuva Suomen kaikkien aikojen suosituimmasta laulajasta. Taas onnen aika tuo, taas olon muistan ja loisten auringon. Taas niitty vihrein mun mielessäni on. Ei sinun luokses tieni huoleton. Eikö se tunnu katkeralta, kun kaiken maailman managerit raahaa sairasta miestä ympäri maata ihmisten töllisteltäväksi? Kaipaus vastaan sydämen ääneen, kun meni tiedän mä nyt taas niin yksin jääneen. Vähemmästäkin se vauhtisokeus iskee, kun joka huvipaikassa hurrataan ja taputellaan selkää ja työnnetään rahaa taskuun. Ilmanen viina virtaa ja naisia kaatuu kainalaan. Voi koskaan tällaista iltaa. Elokuvateattereissa 5. lokakuuta.